Päivää! Olemme täällä Porin laskuvarjo-urheilukerholla. Ja meillä on täällä kaksi hyppääjää. Anna ja Oskari. Terve. Hei. Hei. Te olette menossa hyppäämään tandemhypyn seuraavaksi. Mitkä tunnelmat? Onhan tää nyt tällainen asia, joka kerran elämässä vaan tapahtuu, että jonkin verran kyllä jännittää. No ei mua jännitä, että mä tiedän, että mä oon täällä niin hyvissä käsissä ja että ei varmasti tule tapahtumaan mitään hassua, että innolla odotan. Ei mua jännitä. Onks toi vessari? Tuolla on vähän vaan. Joo, hei sun vuoro. Joo. Joo, oli aikakin, niin saadaan tää alta pois kuleksimasta. Joo, hei. Päästään ottamaan. Joo, mua rupeaa suu napsamaan. Sieltä tulee meidän kyyti. Pitääkö tuon liftata kyytiin? Mä liftaan kyytiin. Mennä vaan. Ei kato. No niin. Lähdetään kiihdyttelemään kohti korkeuksia. Kyllä, kyllä. Aivan lukas. Vähän nielosat jäetään. Oi vittu ja kiva. No, tiedät Prisma, katon lukee Prisma. Jumalauta. Ei toi kyllä mukavaa ollut, ei jumala. Toi oli ihan vittu jäätävä. Ihan hirveä. Mutta olipa tehty. Joo, ei ollut mukavaa, mutta tää on ihan mukavaa tää leijailu. Pyöritään. Okei, eli mulla on nyt ohjat käsissä. Joo, pistät vasemman käden ylös, että vedetään tää oikein ja alas. Yy, saatana, kun tää ottaa vasta pohjaa!
vittu saatana! Aaaaah! Hui! Vittu, tää on ihan hirveen! Aaaaah! Tää on niinku aivan paras, mitä ihminen voi tehdä. Nautitko sä siitä niinku ekallakin kerralla? En mä muista sitä enää. Ei jumalauta, toi oli kyllä ihan hirveen. Mutta nyt tää on kivaa, tää hiljalleen tulemme. Tää on mun juttu. Kun pääsis heti avaamaan toi varjo ja ois vaan tälleen. Jep. Kattaa taas. Hei! Vittu saatana, mulla on vieläkin korvat ja... Noni. Vittu! Onneks alkaa! Kiitos, oli kyllä vittu jäätävä. Laskuvarjo hypätty. Yksi asia enempi tehty taas elämässä. Vittu, ihan hirvet. Ihan, siis toi se vapaa pudotus oli niin kamalaa. Ihan hirveetä. Mitä? Oskar lempiasiakas. Ah. Moni. Kiitos. Kuka saa pussaa tossa? Kaikki. Ei tarvi. Mutta toi vapaa pudotus oli, tai ei vapaa pudotus, kun se kun mentiin varjolla, niin se oli ihanaa. Kyllä tää vapaa pudotus oli kyllä pelkkää kärsimistä. Ihanaa, mä oon maakamaralla. Tää on kivaa. Ui. Tää on semmoista valkosemiehen hommaa. Lauheeta, mä oon ihan... Mä opetan tätä. Live-lähetys meni ulos, no niin. Herra jumala. Eikö se ota kolme vasta? Ei, siellä on enempää. No ei, se on ottanut jotain muista.